No niin, se on noussut noin paljon tuo. Ja lisää olisi tulossa sinne yliopistolle, mitä me on vähän kuuluu. Se noppa, se kolme. Käytiin tommosessa paikassa kuin kirjasto. Minulla ei ole kuin 59% akku, niin ei tästä kehtaa hirveän pitkään tehdä. Ei näy. Mitä tuo sit on? Jotakin paskaa. Jaha. Jyri, näin. Pekka näin. Tietää sitten latauksia. Ykköstalo, kakkostalo. Ja kolmas on siellä takana. Ja mieltäkö me kaverille. Hän haluaa tehdä uudesta YouTube-video. Tuossa on tommonen kaunis vesiturni. Jossa on kamera tuo ylhäällä. Ei se ole näin. Näinhän se on. Jos Iidalle ei kelppipä pööt. Jos sille yhdelle neidille ei kelpaa nuo kirjat, mitä minä lainasin, niin on se sitten kumma. Tässä pitää kävellä varovasti, niin kuin näkyy. Tepsutta kuin ellun kanat. Älä nyt sano näin, muuten lennä nuri näin. Sitten on piipa-auto, sitten on pää halki ja jalka poikki. Siinä ei sitten enää sanota Jyri näin, kun pää halki ja kaikki pää. Kameramiehenä minulla on vastuu tästä kaikesta. Mitä? Tuolla on tommonen seppäjaha. On se saipa jo veikkinä. Pinkki on tossa pas. Se seitsemäs pinkki pääs. Pas. Millä? Myö kuljeta millä? On. Niin kuin näkyy, hyvät ihmiset, täällä ollaan. Pipo vinossa kähässä, laitetaan se suoraan. No ei se paha ole, jos on vito suorassa. Voi helevata, kun pitää... Pipot pitää olla suorassa. Ei se on vakava, jos se on vinossa. Perhana. Niin. Mitä ihmeistä? Kalpa! Ei ole! Ei ole. Ei asu. Hyi. Hyi. On pas. Aha. Kahdeksas. Kahdeksas pinkki. Ei, Rantanen pas. Savonlinja pas. Ei Rantanen pas. Eipäs ollutkaan, anteeksi.
Monta vaan Savonlinjaa miekin on nähnyt. En mie pysy enää laskussa. Ootahan nyt, onks niitä 4 vai 5? En mie oo pysy enää laskussa. Mitä? Mie en muista pysy enää laskussa miu. Jotain E-rankkassa kannan 3-4, että mie katsotaan, näytetään vähän taivasta tuolla näin. Sit kuvataan maata näin. Niin on, ja sit kuvataan lumihankeja näin. Kuvataan lumihankeja maata näin. Kotsessa, kotsa sanoo, että ei se os kato pissiä. Jaha. Kotsa sanoi, että meidän ohjaaja antaa valituksia, kun siellä tommosia kuvaa. Pinkki! 9. 15. 9 pinkki pääs. 15. Johaski. Siinä on Pekan tuleva nainen. Ai, Soisalon liikenne. Äläkä nostele niitä housuja koko ajan. No, mene nukkumaan. Mene nukkumaan. Sieltä on tehnyt kroopyytä vielä tänään. Perkele. Ei sinne perkele. Päivä. Niin, päivä. Pekan kuva tulee, että hän näin rouva on hyvä ja menee ensimmäisenä. Kaavu vaan, lyö pääs. Mitsi vitsi, hei älä oo humalassa. Hyvä. Tuo on kaksi pikkiä tuolla. Mitä? Onks se sulle 17 jo? Pimpi. Mitä pinkkeitä? Mut eiks ne oo ne samat pinkit? Ei niitä lasketa. Mitä näin? Hahmoja on eläitä. No, no niin. Sinä ja sinun työmaasi. Kappas vain luonnon ilmiö. Noin. Noin. Tuo pikkiä taas. Ne on ne samat pinkit, usko jo. Mitä ihmeistä? Usko jo. Et sä kuuntele sanoi. Nyt saa mennä yliken tahtoo. Nyt mennään yli. Ei saa mennä. No ei saakaan mennä. Mitä? Henkilö. Moikkas miltä. Löytää, ootteks työ lenkillä? Tuo miltä punaista. Lilli, Anni ja Onni. Kohta me joudumme lopettamaan, koska tämän minä menen kohta tuonne apteekkikonserttaa hakemaan. Ai tuttuja. Toivottavasti siellä on konserttaa.
Tuttuja. Pekalle ei tuttuja. Aha. Hei. Kohta saitte jahaa tuolla. Eikö se ole saippejaha tuli tossa? Mm. Onko tuo joku saippe myymään avattu? Yksi työtoveri antoi ymmärtää, että onko siellä jotain avattu? En minä tiedä, vaan Jutta keksi päässä. Aivan, aivan. Mene tutkimaan asiaa. Kohta me joudumme lopettamaan tämän videon. Kuvasi Oleksi Tuulmalle. Että kuvasi Oleksi Tuulmalle. En tiedä, että tuttuu ja... Aika paljon. Ei se ole näin. Ei. Saippa jaha. Sopa. Tuolla noin. Tuonne apteekki minä olen menossa, mikä lukee tuo. Mitä tossa lukee? Aa. Mitäs tossa lukee?